tarkkuutta vaaditaan joka paikassa. Mä oon Lassi Hurskanen ja mä oon ensinnäkin Furis maalivahti, mutta mä oon myös videotuottaja ja mä teen erilaisia videoita telkkariin ja nettiin ja tuonne YouTubeen. Täydellisen kikkavideon tekemiseen tarvitaan kivat kuvakulmat, että se pallo näkyy koko ajan sinne niin kuin minne se meneekään, niin se koko ajan näkyy sen pallon lentorata siinä kuvassa. Ja sitten tietysti tarvitaan sitä tarkkuutta niin ennakkosuunnittelussa kuin sit siinä ihan toteutuksessakin. Mitä tarkkuus tarkoittaa sulle? Osallistu kisaan osoitteessa precisionbygillette.com ja voit voittaa